Monet sanovat, että strategiasana on tahriintunut. Se on yksi eniten väärin ymmärretyistä sanoista bisneksessä. Ylimmällä johdolla ja hallituksella on keskeinen rooli strategian luomisessa. Jos keskijohto ja henkilöstö jäävät siinä kokonaan ulkopuolisiksi, strategia koetaan liian hienoksi ja teoreettiseksi jutuksi. Organisaation ihmisiä pyydetään tulkitsemaan strategiaa, kun he tekevät päätöksiä arjessa. Jos heillä on vaikeuksia ymmärtää strategian viestiä, tai jos he ovat siitä eri mieltä, he joko tietoisesti tai tiedostamattaan levittävät kyynistä viestiä strategiasta. Strategian selkeys paranee, jos siitä jättää itsestäänselvät tavoitteet pois ja keskittyy muutokseen, strategian kovaan ytimeen. Muuten, kun operatiivinen toiminta tökkii, on liian helppoa syyttää strategiaa huonosta tuloksesta. Tahriintuminen johtuu joko epäselvyydestä tai huonosta johtamisesta. Vika ei siis ole strategia sanassa, vaan teoissa. Kirkas strategia ja hyvä johtaminen yhdessä ratkaisevat menestyksen. Toinen ei riitä, tarvitaan molemmat.